Jokaisen kirkkokunnan ja jokaisen kristityn on hyvä muistaa, ettei kristinusko ole meidän oma keksintömme. Ei edes kukaan piispa tai pappi voi puhua kristinuskosta ikään kuin omistajan äänellä. Meidän tulee olla nöyriä, sillä olemme kaikki suuren puun oksia. Meillä ei ole syytä ylpeilyyn, kun arvioimme itseämme muiden kristittyjen ja muiden kirkkokuntien rinnalla. Siksi apostoli Paavali muistuttaa meitä. Älä ylpeile oksien rinnalla, mutta jos ylpeilet, niin et sinä kuitenkaan kannata juurta, vaan juuri kannattaa sinua. Erityisesti tämä sana tulee sovittaa juutalaisiin juurimme. Olemme perineet Jumalan suuret lupaukset kuin Jumalan omaisuuskansan ottolapsina. Meidät on adoptoitu kuninkaalliseen sukuun. Emme saa siis käyttäytyä kuin käen poikanen, joka työntää alkuperäiset poikaset pesästä ulos. Jokainen meistä pelastuu vain Kristukseen juurtuneena. Hänen armonsa kannattelee kaikkia häneen turvautuvia.